Se on Tammi, moro. Tässä heti kaksi pieni update noista Battlefield-videoista sun muista, eli en oo kauheasti ehtinyt pelaa sitä. Sitten kun on ehtinyt pelaa, niin gameplay mitä on saanut kasaan, niin on ollut aivan paskaa, eli en oo saanut mitään upattua arvosta, joten en oo mitään upannut. Uutta videoa tulee sitten kun saan jotain hyvää kuvaa aikaiseksi. Esimerkiksi ensi viikolla on lähes lomailemaan, että ettei ainakaan ihan heti tuu mitään. Mut katsellaan koska tulee. Mut uutta on kuitenkin tulossa jossain vaiheessa. Tässä tää video, niin tarkoitus on katsella tuota kaunokaista. Ja samalla testailla uutta tämmöstä taskukameraa, jonka ostin, eli tämän Panasonic TA1 Full HD taskukamera, tämä on ihan kännykän kokoinen, mutta kuvanlaatu on aika hyvää. Tässä näette ensiksi vanhan ruman Elite-ohjaimen, jossa on tatitkin aivan kuluneet ja tuollaiset lapselliset värinappulat. Ei tuollaista enää, hyi hyi. Sen sijaan seksikkyyden uusin ulottuvuus on Xboxin tämmönen Special Edition Silver Branded Mega Uber Controller, jossa kromi kiiltää niin D-padissa kuin guidenappulassakin. Tatit ovat Uber-muotoillut with maximum grip. No, en tiedä onko ne hirveästi paremmat kuin vanhat, mutta ihan jees. Tää Silver-ohjain on mustilla liipasimilla, se on muilla detaljoitu. Ja X, Y, A, B, mitkä lienee näppäimet, on tosiaan tommoset mustavalkoiset. Viimeistellen tämän huolitellun ulkonäön. Paljon parittu D-pad on muutettu tällaiseksi, että se on kohokuvioitu ja sen voi kääntää sitten sellaiseksi samanlaiseksi kuin mitä se oli ennen. Yhdellä kädellä hieman hankalaa, mutta no onnistui. Eli se muuttuu tällaiseksi, että saa näitä väli-ilman suuntiakin painettua. Se saa tosiaan sitten, ties mä en tää mahtaa olla, noin. Nyt saa takaisin tämmöseen muotoon, jolloin on vähän helpompi painaa noita, vähän parempi. Tää oli tämmönen video. Ihan oikeastaan testi, että millaista kuvanlaatua mä saan tällä mun kameralla. Jatkossakin tulos jotain. En tiedä tuleeko sitä unboxingia tai muuta, mutta voin kuvata tämmöistä live-matskua. Mulla! Joo. Siihen loppu, moi.